Miten saadaan aikaan onnistunut no spin walk back -kisasuoritus? Siinä on kaksi asiaa, keho ja mieli. Mä puhun eka kehosta, kun mä teen tämän suorituksen, ja sen jälkeen mielestä. Sitten lähdetään heittämään, asetutaan tauluun nähden niin, että navasta lähtee kuvitteellinen suora viiva suoraan tuonne häränsilmän keskellä olevaan pieneen pisteeseen, jota katsotaan. Lantio ei ole näin vinossa, vaan suoraan sinne tauluun päin. Tää kaikki sen takia, että näin me jokaisella kerralla asetutaan täsmälleen samaan kohtaan. Siitähän on kyse tarkkuusveitsin heitossa, että tehdään siitä heittoliikkeestä mahdollisimman samanlainen, toistettava. Siinä on jo muutenkin niin paljon muuttujia ja liikkuvia osia, että ne pitää pyrkiä eliminoimaan niin hyvin kuin mahdollista. 4 metriä seuraava etäisyys eteenpäin nojaaminen, se on hyvä asia, se tuo lisää tarkkuutta, mutta siinä pitää olla joku jarru, ettei se mene liian pitkälle. Itsellä se on kantapää, se kantapää ei saa nousta ilmaan eikä takajalka. Vaikka takajalka nousee silloin tällöin ilmaan, joskus taas ei, niin silloin siinä heitossa on koko ajan pientä muuttujaa. Se ei ole niin samanlainen kuin se voisi olla. Heittoliike on rauhallinen, tylsä, työntö. Siinä ei ole mitään aaltoheiton kapaista. Itse en tiedä yhtäkään puhdasta aaltoheittäjää, joka olisi no spin walkbackissa heittänyt yli 200. Se johtuu mun mielestä siitä, että siinä aaltoheitossa on niitä räjähtäviä osia, ja se räjähtävyys tappaa toistettavuuden ja tarkkuuden aika tosi tehokkaasti. Kun mä nojaan eteenpäin, niin keskivartalo on tiukasti kasassa. Se lysähdä näin eteenpäin. 5 metriä seuraava etäisyys. Heti heittoliikkeen alussa vien käden ja veitsen niin sanotulle putkelle, joka on tämmöinen kuvitteellinen suora viiva tässä ilmassa, joka johtaa suoraan sinne härän silmään. Eli sitä pitkin liikutetaan kättä ja veistä koko heiton ajan. Vältetään sitä, että viedään se veitsi tänne ylös ja sitten kaarava liike siellä. Ei. Suoraa putkea pitkin. Näin saadaan se veitsi lentämään usein niin sanotussa lievässä underspinissä. Niin kuin tämä lensi. Tää nyt lähti vähän jo pyörimään yli. Seuraava etäisyys on 6 metriä. Ote pidetään kasassa, mutta sitä ei puristeta. Mitään ei puristeta eikä jännitetä. Tää on rentouslaji. Ole mahdollisimman rento. Silloin sulla on aina sama otelujuus veitsestä. Mutta rentoustyö tuo niin paljon muitakin etuja siihen. Silloin sun keho on yhteistyössä ja se toimii hyvin. Jos siellä on puristamista, niin ei se veitsi silloin sua tottele. Helppo tapa rentouttaa kehoa on tietysti vatsahengitys. Hengitetään rauhallisesti ja syvään vatsan kautta. Jos huomaat, että hengität näin rinnan kautta, rinta nousee ylös alas, niin silloin pyri laskemaan sitä tänne palleaan. Pitkät uloshengitykset hyvin resetoi sitä kehoa. Se on taas valmis uuteen suoritukseen. 6 metriä niin kuin näkyy, mulla on tässä tämmönen taistelijan, nyrkkeilijän asento. Tässä on hyvä tasapaino. Tästä on hyvä lähteä tekemään sitä eteenpäin nojaa. Kun tulee virhe, ei lähdetä toistamaan sitä virheellistä suoritusta heti. Ei kiirehditä makaamaan uudestaan, vaan pidetään pieni paussi niin, että saadaan resetoitua kehoa ja mieltä. Itse mitä teen sen tauon aikana, niin on tämmöinen hiljausliike, jotta mä saan nesteet kumminkin kulkemaan siellä kehossa ja se on valmis uuteen suoritukseen. 7 metriä viimeinen etäisyys. Jotenkin musta tuntuu, että se on erityisen haastava verrattuna näihin muihin etäisyyksiin, mutta kyseessä taitaa olla vaan tämmöinen psykologinen blokki. Sen tekemisen tulee jatkua ihan samanlaisena myös siellä 7 metrissä. No spin -kisasuoritus on stressaava tilanne, koska siellä pitää keskittyä jokaiseen heittoon ihan täysillä. Se käy niin paljon harmittamaan sit jälkeenpäin, jos siellä onkin vähän mieli ollut muualla heittosuorituksen aikana. Tästä päästäänkin sit siihen mielen maailmaan, henkiseen osuuteen. Siellä heittosuorituksen aikana pitäisi tietää, mitä siellä on tekemässä. Ja miten saadaan aikaan tämmöinen tietoisuus siitä omasta tekemisestä. Ja tietenkin siellä
treeneissä. Treenaaminen ei ole vaan sitä, että viskellään veitsiä 2 tuntia menemään, vaan siellä pitää pyrkiä huomaamaan asioita, pieniä yksityiskohtia, jotka toimii itselle ja jotka ei taas toimi. Snowspin heittoliikkeessä on aivan mielettömä määrä, vähintään 15 liikkuvaa osaa, mistä pitäisi olla tietoinen, ja näin kun on tietoinen, niin sitten niitä asioita pystyy hallitsemaan. Se hallinta tulee tietysti toistojen myötä, mutta myös siitä, että siellä kisasuorituksessa on sitten turvallinen olo ja helppo olo, eikä semmoinen, että miten mun nyt käy. Ja tämä helppous ja turva tulee siitä, että pitää mielessä enintään 3 asiaa, jotka on itselle niitä kaikista tärkeimpiä. Ja se on hyvin yksilöllistä, henkilökohtaista, mitä ne ovat. Itselle ne on rentoutuminen. Sen jälkeen ajattelen tätä otetta, että se on vakaa ja pitävä. Ja 3. sitä, että menen pistämään härän silmän keskellä olevaa pistettä. Siinä on ainoat asiat, mitä mä ajattelen. Asenne sen kisasuorituksen aikana tulisi totta kai olla se, että tänne on tultu voittamaan. Mä naulaan tämän homman himaan. Siinä ei ole mitään järkeä, että me ollaan treenattu suurin osa vuodesta ja sitten me tullaan sinne kisapaikalle pelkäämään jotain. Mutta samaan aikaan, kun on tämmöinen vahva halu voittaa, tehdä parhaansa, niin tulisi olla tämmöinen irtipäästämisen valmius. Vaikka mä en tätä voita, vaikka mä häviän, jos mä voitan tän, niin aivan sama. Siitä tulee päästää irti. Mä oon nähnyt lukuisia kertoja sen. Kun on ollut vahva heittäjä, treeneissä on tullut hirveitä tulosta, mutta sitten kun on kisasuoritus tullut, niin sitten ei se onnistukaan enää samalla tavalla. Ja mä luulen, että siinä on syynä se, että siellä kisasuorituksen aikana iskee just se pelko epäonnistumisesta. Ja se pelko epäonnistumisesta tulee, jos ei ole siellä syvällä mielessään päästänyt irti ihan kaikesta. Häviämisestä, voittamisesta. Se irtipäästämisen asenteen löytäminen, se ei ole helppoa meille ihmisille, koska me ihmiset halutaan olla jotain. Me halutaan pärjätä. Totta kai se on ihan inhimillistä. Mulla on koko vuosi nähty vaivaa sitä kisasuoritusta varten, jos se menee pieleen, niin eli sulla pitää löytyä munaa sieltä mielestä hylkäämään se koko juttu tarvittaessa. Mutta samaan aikaan siellä tulee olla se vahva halu. Nyt mä naulaan tämän homman. Mä puhuin aiemmin kehon rentoudesta, rentouttamisesta. Tuolla irtipäästämisellä saadaan myös se mieli rentoutumaan. Ja tietysti myös sillä, että siellä tietää, mitä siellä on tekemässä. Kisatilanne, se on totta. Itsellä aina alkoi käsi tärisemään, etusormi tärisemään, kädet alkoi hikoamaan. Sitten tuli tietysti näitä epäonnistumisen pelkoja ja sitä onnistumisen pakkoa sinne mieleen. Mitä silloin sitten tehdään? No, ensinnäkin sun pitää tulla tietoiseksi, mitä tapahtuu. Okei, käsi tärisee, huomataan se. Mitä sen jälkeen tehdään? Hyväksytään se. Ja 3. annetaan sen vaan olla. Annetaan sen tehdä, mitä se nyt tekee. Se tulee, se on ja se menee. Ne ikuisesti ne asiat siinä pysy. Ja sit vaan keskitytään siihen, mihin ollaan keskitytty treeneissä. Minkä takia mä sanon, että annetaan vaan niiden asioiden olla? No sen takia, koska mieltä on hyvin vaikea hallita. Jos mulla on joku ajatustunne siellä, niin sehän on. En mä voi työntää sitä väkisin pois, napsauttaa sitä haihtumaan johonkin tyhjyyteen. Ei onnistu. Se on siellä. Ja sun täytyy tulla siitä tietoiseksi, hyväksyä se ja antaa sen tulla, olla ja mennä. Ja sehän menee, jos sä annat sen mennä. Mutta jos sä alat antaa sille huomiota, niin sitten se on siellä pidemmän aikaa. Antaminen olla on sitä irtipäästämistä.